Between the time when Alien was released in cinemas and the rise of DVD, there was an age on Greenloaf. The age of VHS rental stores. And onto this, Conan, destined to wear the jeweled crown of barbarian movies upon a troubled brow. It is I, his chronicle, who alone can tell thee of his saga. Let me tell you of the days of high adventure. Kyllä, eli nyt on aiheena barbaarit. Eli Conan Barbaari tuli vuonna 1982 ja se oikeastaan loi niin kuin lyhytaikaisen genren kokonaan, eli barbaarielokuvien genren. Eli lukuisat elokuvan tekijät tulivat jäljittelemään sitten tätä Conanin tyyliä, pyrkivät samaan suosioon ja erityisesti Italiassa yritettiin epätoivoisesti saavuttaa samanlaista impaktia kuin mitä Arnold Schwarzenegger ja John Milius olivat saaneet aikaan, mutta kukaan ei tietenkään ikinä päässyt lähellekään sitä alkuperäisen viehätystä. Kuten huomaatte, mä oon tähän mun taakse nytten vitriini tai esillepano hyllyyn kerännyt nyt oikeastaan kaikki barbaarielokuvat, mitä multa löytyy. Mä oon poislukenut sitten niinku suorat fantasiaelokuvat ja siis semmoitteet, ehkä vähän niinku lastenfilmit on jätetty pois. Niitäkin mulla jonkun verran on. Suoranaiset seksifilmit on jätetty pois. Oikeastaan ainoastaan vaan niinku seikkailuelokuvat ja siis semmoitteet, minkä juuret voidaan niinku johtaa Conan Barbaariin. Niin mä oon tähän yrittänyt poimia. Voi olla, että jotain jää puuttuun tosta ja voi olla jotain. On semmosia, varmasti on semmosia barbaarifilmejä, mitä mulla ei oo, joten niitä mä en voi tässä käsitellä. Mutta siinä on VHS ja DVD ja Blu-rayta ja vaikka mitä, joten eiköhän aleta penkomaan. Ja sitä ennen muistuttaisin, että tilaappa kanava ja tilaappa ne muistutukset aina kun tulee uusi video, niin saat sitä hälärin. Ja tilaa myös englanninkielinen kanava. Aloitetaan tietysti luonnollisesti Conan Barbaarilla, elikkä mahtava spektaakkeli, tosiaan John Miliuksen ohjaama ja 82 vuodelta Arnold Schwarzenegger ja Sandal Bergman näyttelee tässä ja James Earl Jones. Joo, tämähän on niinku, tää on kyllä niinku kiistatta klassikko, joka ei todellakaan niinku esittelyä kaipaa. Eli Thorn-Emin VHS täyskuvallinen julkaisu tästä, mutta on leikkaamaton versio. Ja tästä löytyy kyllä toinenkin vastaava kotimainen VHS, mutta se on vähän erilaisella kansalla, se on uudempi julkaisu. Mutta tää on se vanha alkuperäinen julkaisu, eli siellä on myös VHS-kasetti löytyy siitä. Erittäin hieno leffa, aivan mahtava, se ei tosiaan niin kuin esittelyä sen enempää kaipaa. Verinen, aikuisille suunnattu fantasiaseikkailu. Tässä mulla on kotimainen 20th Century Fox FS-filmin julkaisema, varmaan 2010 vuodelta julkaisema Blu-ray-levy. Tässä on semmoinen vittumainen juttu, että tässä on BBFC-leikkaukset. Eli siis ne, jotka ei tiedä, niin BBFC on British Board of Film Censors tai Classification, miten se nyt ottaa. Ja ne on vaatinut tähän elokuvaan leikkauksia noista niin kuin hevosten kaatumiskohtauksesta, animal cruelty. Ja sit näissä niin kuin on niin kuin ehkä parikymmentä sekuntia leikattu. Ja kun mä kattelin tätä, mä ajattelin, että vittu jotain outoa tässä on. Ei saatana, tätä on leikattu. Mutta se hauska piirre tässä levyssä on että jos tän valitsee kieleksi ranskan siitä alkuvalikosta. Vai oliko se niitä, jos sä valitset DVD tai Blu-ray soittimen kieleksi ranskan ja käynnistät sen levyyn sillä ja sitten sieltä, kun sä käynnistät sen leffa ja valitset sitten englanninkielisen, niin se on sellainen seamless branchingillä tehty, että sit se näkyy leikkaamattona versiona. Mun mielestä se oli jotenkin tällainen, mutta niinku joo, tää ehdottomasti kaipaisi kyllä niinku 4K-käsittelyä tää leffa, koska tää on aivan vitu jees, vittu, ui, kun on hieno leffa. Ai. Ja sittenhän Conan Barbaari sai tietysti jatko-osan, elikkä Conan Hävittäjä, Conan Destroyer on tässä. Ja tässä on siis täyskuvallinen paskahousu. Thorn-Emin videokasetti, joka on muuten leikattu. Siis tätä on leikattu ihan perkeleesti. Näynyt perkeleesti, mutta niinku kuitenkin tätä on leikattu. Vaikka tää on PG-13-leffa, selkeästi heikompi jatko-osa kuin alkuperäinen.
ja näin poispäin. Ja myös tässä on se suomalainen DVD, mitä kannattaa varoa, koska sekin on, se on samasta masterista kuin tää Thorneemin video. Ai mistä mä tiedän sen? Koska siinä DVDn alussa lukee Thorneemi, niin se on varmaan revitty tästä samasta niin kuin Aatamin aikaisesta VHS-masterista, videomasterista, niin kuin, ei vitsi mitä, katsojien aliarvioimasta. Mutta siis ei ole kauhean hyvä filmi. Mutta tässä on mulla jenkkiläinen Blu-ray on sitten tässä 20th Century Foxilta, ei kun Universaalilta. Ja tää on tietysti leikkaamaton ja tässä on hyvä widescreen kuva. Mutta ei se paljon kyllä tätä leffaa paranna. Ja Arnold itekin sanoi, että hänen mielestään tää on vikatikki, että tää julkaistaan PG-13, koska niin kun ihmiset tulevat katsoa väkivaltaisia elokuvia. Oikeessahan se kyllä oli. Kyllä. Ja sitten vielä kolmas Arnold Schwarzenegger-filmi, eli Red Sonja. Arnold Schwarzenegger palasi. Tämä piti olla Conan elokuva, mutta tämä ei ole Conan elokuva. Tämä on enemmänkin Red Sonja. Arnold Schwarzenegger vähän niin kuin huijattiin ymmärtääkseni tähän. Sen piti olla ihan pienessä roolissa, mutta sillä se onkin niin kuin suurimman osaksi tässä leffassa. Ja tämä on ihan vitun paska leffa. Ihan oikeasti. Tämä on ihan perseitä kyllä. Tätä ei kyllä, I wouldn't recommend it. En tosiaan kyllä, niin kuin, en suosittelisi kenellekään kyllä. Ja tässä on suomalainen VHS. En mä tiedä, näkyykö tätä kauheasti liikkeellä enää tätäkään kyllä. Siis nämä kaikki on tähän mennessä ollut kohtalaisen harvinaisen. No ei mitään, no siis tietysti Conan Barbari on harvinaisin näistä kaikista, mutta kyllä näitäkin ei ole kauheasti pyöri vaivaksasti enää. Ja mulla on tässä sitten kyllä, tää on Blu-ray, Kanal Digitaalin Blu-ray löytyy tässä. Skandilevy, bonusmateriaali ja INE on tässä, että jos nyt tää haluaa katsoa, niin tää varmaan tää Blu-ray on sitten paras mahdollinen julkaisu tästä filmistä sitten. Joo, no niin, mutta siinä oli Schwarzeneggerin nää julkaisut, Schwarzeneggerin filmit, ja mennään sitten Italiaan. Eli tässä on heti Barbarian Woman, eli Invincible Barbarian, Franco Prosperin ohjaama käsittämätön huono leffa kyllä. Solmenin kylä, rauhallinen ja tavanomainen maalaiskylä, joutuu barbaarisen hyökkäyksen kohteeksi. Hyökkäystä johtaa Ungatsheimon verenhimoinen johtaja Magen. Hyökkäyksen selviässä henkiessä kuin onnen kaupalla Mevianin kaksi poikaa. Amazonit ottavat heidät huostaansa ja alkavat kouluttaa poista taistelijoita. Heidän koulutuksensa on yksi aina verinen päämäärä, kostaa oman heimon hävittäminen Ungaisheimolle. Vihdoin pojat ovat valmiita lopullisen koitoksen, josta vain voima kerran voi selvitä hengissä. Nuoret barbarit ovat valmiina ottamaan minkä tahansa riskin selvitäkseen voittajina. Elikkä juu, tää on vähän niinku sisarelokuva tälle Sword of the Barbarians elokuvalle. Tää on saman ohjaajan leffa, Franco Prosperi, ja itse asiassa tässä barbarinaiset ja Sword of the Barbariansissa näissä on samoja kohtauksia, kun siis toisissaan samoja kohtauksia. Ja jopa tää filmi niinku kierrättää niinku itsessään niinku samoja kohtauksia. Esimerkiksi taistelussa niinku sama äijä kuolee, niinku sama kohtaus on vaan vähän eri kohtaan leikattu ja näin poispäin. Että siis tää on niinku tosi halvalla tehtyä paskaa kyllä. Että niinku, mutta niinku siis harvinainen kasetti Magnum videolta, Barbarian Woman, barbarinaiset lukee tässä kyljessä. Ja todellakin niin ehdottomasti niinku suositeltava hankinta, jos yhtään tämän tyylistä filmit kiinnostaa. Muuten mä pistän linkin tähän, niin mä tein tuonne Videospacein kaikki listat näistä kaikista, niin voitte rauhassa sitten ihailla niitä kansia ja sen semmoista siellä. Ja sitten hei, mennään Atoriin. Ator, taisteleva kotka. Oi. Ator, taisteleva kotka, niin on, tää on niin kovaa kamaa kyllä, joo. Ja kuten näitä, mulla on hintalappu 30 markkaa, mä oon aikanaan maksanut tästä elokuva-aitassa Tampereella. Ja niin Magnum video julkaisu edelleen. Ja tää oli Joe D'Amaton ohjaama salanimellä David Hills. Ja kyllähän tää aika kepposta, kökköstä kamaa on tämäkin. Tää jopa esitettiin Cinemadromessa, en muista mikä vuosi se oli, mutta kyllä, ei se isoltakaan kankalta nyt niin ihan hirveästi vakuuttanut kyllä, jos mä en ihan väärin. Että siis monesti näitä italialaisia yhdistää se, että niin kuin, ne on siis tosi halvalla tehty. Ja juonet on niin kuin lähes kopioita joko Conan Barbarista tai toisistaan. Että
joku lapsena jonkun porukat tapetaan ja sitten se niinku kasvaa isoksi ja opettelee tosi kovaksi barbariksi, sitten menee kostaan. Tämä on yleensä se juonikuvi. Mutta tavallaan kun ajattelee näitä italialaista tuotantoa niin kuin näissä barbaarielokuvissa, niin tavallaan tämä on ihan luontaista jatkumoa kyllä italialaisen elokuvateollisuuteen, koska niillähän oli pitkät perinteet kuitenkin näistä tämmöisistä Sword and Sandal-elokuvista, eli niin sanotuista peplum-filmeistä. Eli 50-60-luvulla tehtiin paljon näitä tämmöisiä herkulestyylisiä historiallisia spektaakkeleita. Niin mä voisin kuvitella, että paljon sitä rekvisiittaa oli niin kuin näillä jäljellä. Ja toisaalta niin kuin, siis niin kuin, ne saa helposti rekvisiittaa, helposti kuvauspaikkoja, koska siihen riittää niin kuin hiekkakuoppa tai joku italialainen metsä. Ja muutenkin näyttelijöiltä ei vaadita paljon paskaakaan, käsikirjoittajilta ei vaadita paljon paskaakaan. Mutta niin kuin, kyllä ne lopputulokset, ne esimerkiksi Ator taisteleva kotka tai toi Sword of the Barbarians tai toi barbarinaisen, niin kyllä ne aika puuduttavia tekeleitä on, vaikka kyllä niistä voi saada kalkkuna elämyksiä, mutta siitä huolimatta, niin vähän niin kuin nämä italialaiset Star Wars ripoffit, niin niitä on kyllä vähän ehkä vaikea suositella kyllä kenellekään, mutta se on vähän semmoinen acquired taste, eli siis jos koet, että niin kuin olet tarpeeksi kova tyyppi, niin suosittelen sitten ehkä kannattaa koittaa. Niin joo, tosiaan mulla oli Atorista, tässä oli USA DVD, vai oliko tää kanadalainen, mutta siis täysin paska julkaisu, täyskuvallinen julkaisu, että varmaan tuossa Magnum Videon VHS on parempi kuvalaatu kuin tossa. Ator sai 2 jatko-osaa, Ator 2 tai sitten Blade Master. Mulla ei sitä Blade Master -versio, sehän on julkaistu Magnum Videon toimesta. Mutta tää on Video Expressin Ator 2 -julkaisu. Ator 2 on suora jatkoa elokuvalle Ator taisteleva kotka. Pääasiassa näemme jälleen elokuvan maailman kuumimpiin nimin lukeutuvan Miles of Keefe, tuttu muun muassa Bo Derekin, Tarzan ja Blade Master sekä Saas Malko-elokuvista. Mutta hetkinen, tämähän on itse asia, tää on Blade Master. Tää Magnum Videon julkaisu, mä oon ihan sekaisin jo nyt tässä, että niin kuin mistä on kyse, mutta onko niin, että se Blade Master on oikeesti julkaistu, koska niin kuin, vai onks tää näitä tämmösiä Magnum Videon vain kannet olemassa juttuja? Pistäkää kommenttikenttää, mä kiinnostaa tietää totuus tästä asiasta. Elokuva vie meidät jälleen aikakauteen, jolloin hyvä taisteli pahaa vastaan miekan voimalla. Ator on saanut aseenkantajakseen itämaisen karatekan, Tongin. He elävät rauhassa poissa taistelukentiltä, kunnes kaunis nainen taka-ajattuneen haavoittuneena saapuu Atorin luokse ja kertoo tarinaansa. No okei, tää on vähän erilainen juoni, mutta niinku, tästä jo takakannesta voi huomata, että tässä on tätä samaa luolaa käytetty, mitä Sword of the Barbarians ja barbarinaiset käytetty. Että niinku, siitä voi jo päätellä paljonkin asioita. Ja sitten hei, meillä on tässä toi Al Bradley, eli muistatte mun Star Wars-jaksosta, että Al Bradley on näiden hirveiden elokuvien isä. Ja Rautasoturi ei todellakaan ei ole poikkeus tässä. Tää oli mun mielestä hirveä huono elokuva. Ja tää on vähän yllättävää, että tää on 80-luvun lopussa julkaistu Suomessa. Ja itse asiassa tää vuosi onkin 86, kun tää on tehty. Mutta kansi on hieno, kuten tästä kuvasta voi nähdä, mutta niin kuin muistaakseni elokuva oli kyllä tosi paska. Ja siis kun sitä, mitä muuta voi odottaakaan Al Bradleyltä, muuta kuin täydellistä paskaa. Ja tosiaan niin Egmont-filmin julkaisu, eli tää on tätä tämmöistä pinkkikantista, että niin kuin. Mutta joo, tää taitaa olla kyllä Egmont-filmin ehkä, ei todellakaan yleisimmistä päästä ole tää tämmönen pinkki rautasoturi sitten. Toi väri sopii kyllä hyvin tohon vilmiin. No niin, hei, jatketaan tästä Franco Prosperi-filmistä. Mä en ole ihan varma, oliks tää Thor Conqueror, oliks tää Franco Prosperi, mutta tää ainakin oli tää Sword of the Barbarians, mistä mä vähän jo puhuinkin. Eli käytetty samoja kohtauksia kuin tuossa barbarinaiset elokuvassa ja niin poispäin. Ja tosiaan kansi on hieno. Ja heti vähän tissiäkin esille. Aivan mahtavaa. Ja siis elokuva nyt on sinänsä siis tosi hönökamaa. Mä vähän kattelin noita tuossa, pistin töissä taustalle pyöriin ja vähän sillain niin kuin sivusilmällä seurasi. Samalla kun tein duunia. Tässä on tosi paljon tissejä. Tässä aika paljon on taistelukohtauksia, mutta ne on tosi leimejä nämä taistelukohtaukset. Ja varsinkin, vaikka VTC, tässä lukee suositusikäraja 20 vuotta. Joo, tosiaan, niin menkää sitä listan kautta katsoa, pääset tutustumaan tarkemmin näihin kansiin. Niin 20 ikäraja
on silti, ja siis mun mielestä tätä oli useista kohtaa leikattu, ja mä vielä tarkastin, kun YouTubessa on leikkaamaton versio, ranskaksi dubattu tosi, niin ihan semmosia mummoleikkauksia, vähänkin kun on ollut verta, niin nämä on kyllä VTC-video, sakset heilun, että mikähän vittu siinäkin on, saatana, 20 ikäraja, ja silti pitää leikata, niinku oikeesti, come on, VTC, niinku, oi saatana. Ja tässä, kuten huomaatte, tässä on tämmöiset alkuperäiset VTC:n kultakoppaset molokannet, ja nämä on kyllä hankalia koppia löytää, että niin kun jos ne, mikä tahansa tulee, vaikka se filmi ei edes kiinnostava ja tulee kirppiksellä vastaan ja löytyy tämmöinen molokannet, niin ottakaa ihmeessä talteen, varsinkin jos ne on kultaväriset molokannet. Ja sitten Thor valloittaja, ihan samaa kamaa kuin nämä barbaarinaiset ja toi tosiaan toi Sword of the Barbarians. Olikos tässä? Ei, tässä on 18 vaan ikäraja. Tätä mä en ole nyt kerinyt katsomaan valitettavasti, mutta jos muistikuvani palvelevat minua oikein, niin tää oli kyllä, niin oli kyllä todella kyllä köykäistä kamaa kyllä tämäkin, että näin niin kuin nätisti sanottuna, että niin kuin, hohoja, joo. Mutta Videotrake on kyllä kunnostautunut tässä, että ne on varmaan samaan aikaan julkaissut tämän Thorin ja sitten tosiaan ton Sword of the Barbariansin, kyllä. Tässä muuten oli tää Thorista, niin mulla on, joo, päästään tohon Conquestiin. Tää onkin hyvä aasinsilta, että mulla on tässä toi Conquest, ja tässä oli toi Thor. Tää on tämmönen saksalainen megasaatanapoksi. Sain tuolta Peteltä tai joskus. Ui jumalauta, nyt lensi kaikki. Täällä on tuollainen juliste, sitten tässä on Conquest. Sitten tässä on toinen Conquest ja sitten tässä on kolmas Conquest. Täällä on paljon Conquestia. Sä oikein itse valita tämän kannen, mutta tässä oli bonuksena toi Thor Barbaari-filmi sitten oli. Ja englanninkielinen puhe löytyy kyllä onneksi, että niinku sitä ei tarvi sitten niinku ihmetellä, puuttuuko sitä. Joo, hieno saksalainen julkaisu, DVD-julkaisu tosin. Ymmärtääkseni Conquest, nyt aletaan puhua Conquestissa, mikä on Lucio Fulcin mestariteos. Eli siinä missä nämä Franco Prosperi ja Joe D'Amaton Atorit ja nämä Torit ja nämä on ollut kohtalaisen heikkoja leffoja, niin siis nyt oikeasti Lucio Fulci, veteraani ohjaaja Italiasta, niin tämä on kyllä niin kuin mun mielestä ehkä niin kuin Italo-barbaiden parhaimmistoa. Toki tämäkin voi olla kyllä vähän niin kuin tääkin vaatii kyllä vähän semmoista niin kuin, no, vihkiytymistä alaan kyllä, että niin kuin, jos haluaa katsoa Conquestia, nimittäin tämä on kirjaimellisesti tosi utuinen elokuva. Tässä on koko ajan tämmöinen blur-filteri ja sitten outoja asioita tapahtuu ja outo Claudio Simonettin synaskore ja paljon gorea ja sitten paljon tommosia erikoisia kohtauksia. Esimerkiksi sankari harjoittelee ampuu jouskarilla ja se ammuskelee jotain niinku tiedätkö pellolla käveleviä ihmisiä. Niinku se ihan vaan harjoitellakseen. Että niinku tämmöstä niinku weirdo asiaa tapahtuu tässä ja tosiaan yksi tää muija uhrataan, niin se revitää halki ja tässä on just tosta niinku kunnon goreekin, että niinku tää on ehdottomasti suositeltava leffa kyllä toi Conquesti. Aivan mahtava. Ja tässä vielä mulla oli, tässä oli toi suomalainen kasetti Conquestista. Todellakin leikattu ihan perkeleesti. Tää on helvetisti leikattu ja ei oo juuri paljon mitään gorea jäljellä, paitsi se zombie kohtaus. Tässä on niin, tässä on Fultzin tyyppi tyylisesti, tässä on vielä zombeja tässä Conquestissa, niin Se on jäänyt leikkaamattomana, ne hidastetut verenpurskaukset, mutta muuten tää on kyllä aika typistetty. Ja tämän löysin sieltä tota Kirppikseltä tuolta Lielahdelta, sieltä löytötavaratalosta tai sieltä kierrätyskeskuksessa. Tää on joku ihme, miten Bahrain-versio, tää on varmastikin leikkaamaton versio. Tää on niinku japaninkieliset tekstit jostain syystä siitä. No. Go figure. Joo, kun nyt vielä Italiassa ollaan, niin sitten oikeastaan tämmönen vähän harvinaisempi filmi. Tää on niinku huomattavasti paljon vähemmän tunnettu leffa kuin nämä edelliset, mitä mä oon esitellyt, niin tää on Mark Gregory esittää tässä. Tää on vähän niinku Sininen laguuni, mutta barbaarifilminä. Siis niinku nää ei oikeesti osannut päättää nää filmin tekijät, että ne tekeis nää nyt Sinistä lakuunia vai barbaaria.
Eli Adam and Eve on tämän oikea nimi, vaikka täällä lukee Blue Paradise tässä Magnum-videon kannassa. Mä en oikeasti ikinä nähnyt tätä myynnissä muuta kuin kerran silloin, kun mä ostin. Että ei ole kyllä mikään kamalan yleinen filmi tiedossa tai kyseessä. Ja en ihmettelisi yhtään, vaikka niin kuin moni ei olisi ikinä kuullutkaan tästä. Tässä oli kannibaalikohtauksia ja kämäsiä tappelukohtauksia. Ja siis niin kuin, jos tässä on Mark Gregory, niin se ei voi mitään muuta olla kuin ehdottomasti niin kuin taidetta. Koska Mark Gregoryhan tunnetaan paremmin Thunderina elokuvasta Thunder 1, 2 ja 3 sekä tietysti Bronx Warriors ja Bronx Warriors 2. Suosittelen kyllä tutustuun Älä odota liikoja, koska onhan tää nyt helvetin paska leffa, mutta niin kun, siis ihan niin kun kuriositeettina, niin ehdottomasti niin kun kyllä niin kun kannattava tutustumisen arvoinen setti. Mä en, kukahan tää ohjaa? Tässä lukee John Wilder, mutta ei se nyt ole varmasti John Wilder, se on joku italialainen tyyppi, mutta en nyt sitä muista tässä lennossa, joten ei vittu, mä katon sen. Joo, siis tän on ohjannut joku Enzo Doria. Never heard. Ja siis niin kuin, se on täydellinen match, koska niin kuin, kukaan ei ole ikinä heard tästä elokuvastakaan. Sitten, no niin, italialaiset mestarit jatkuu tässä. Eli meillä oli Lucio Fulcin Conquest, ja nyt meillä on Umberto Lenzin Warrior Terässoturi, elikkä toi Iron Master. Vai oliko se Iron Warrior? Koska toi oli... Ei vittu, toi oli rautasoturi ja se oli Iron Master. Eiku, tää on Iron Master. Joo, tää on The Iron Master. No niin, näin. Joo, The Iron Master. Elikkä tää on oikeastaan, voikohan tätä sanoa edes barbaarifilmiksi. Tää on ehkä enemmänkin tämmönen apinaihmisfilmi. Ja tässä on mun mielestä aina ollut, mä oon aina tykännyt näistä kansista. Tässä on, no tietysti arvaatte ehkä minkä takia, mutta siis siitä, että tää on tämmönen niin kuin yhtenäinen jatkuva kansi. Eli se on tässä kyljessä ja sitten jatkuu tänne taakse, missä on tämmönen hieno mammutti ja tommosia apinaihmisiä. Tää kertoo sitten sä heimosta. Tää ei itse asiassa apinoi yhtään niin Arnold Schwarzeneggerin filmi. Semmonen heimo, missä on tämmönen George Eastmanin näyttelemä kusipää ja sitten se kusettaa niitä ja haluaa olla heimon johtaja ja sitten niin castaa out tän niin sankarin ja sitten se joutuu niin kuin taistelemaan tiensä läpi heimon suosioon ja siitä seuraa paljon virisiäkin tappeluja. Ihan ok action filmi ja hei, mulla on tässä Future filmin DVD ja nyt mulla olisi kyllä UK Blu-raykin tästä tuolla sitten hyllyssä, koska totta kai tää on sen verran hyvä filmi, että pitää Blu-raynäkin hommata. Ja tässä oli vielä UKX VHS-kasetti. Ja huomaatte, näissä on tisut. Ja sitten jostain syystä tässä DVD-versiossa tälle emännälle on sitten piirretty tissiliivit, että niin kun, onko joku tämmönen DVD-ajan sensuuri, MeToo-sensuuri on varmaan sitten iskenyt. Mun mielestä olisi paljon parempaa, niin kun, jos halutaan tasa-arvoa, niin ei tarvitsisi niin kun, maalata tissejä yli niin kun, tissiliiviä, vaan voisi poistaa tältä äijältä housut ja hirveä kyrpä roikkuu siihen. Niin kun, ui, se olisi kyllä niin kun, mun mielestä niin kun, se olisi sitä tasa-arvoa parhaimmillaan. Oi. Ja sitten italialaiset mestarit. Elikkä nyt on siis ollut Fulci, Umberto Lenzi ja nyt meillä tulee Ruggero Deodato ja tämähän on Barbarians eli Barbarians. The Barbarians, barbaarit. Mulla muuten on täällä, ei olekaan, se on jossain jemmassa, mulla oli leikkaamaton TV-esitys. Eli tää Showtimein kasetti on mun mielestä kahdesta kohtaa leikattu. Se oli toinen, kun joltain lähti sormet irti. Ei, se oli siellä lopussa, kun Richard Lynchiltä lähtee sormet irti ja sitten kun se seivästyy siihen jonkin miekka. Tosi vähän leikattu, mutta siitä huonommatta leikattu kuitenkin ja vähän tökerösti. Mutta tää on näytetty mun mielestä nelosella parinkin kertaan leikkaamattomana tää Barbarit. Tää on hieno kansi. Tässä näyttelee nämä Barbarian Brothersit. Kaikkihan tuntee ne. Ne on ollut paljon leffoissa. Mukaan lukien Oliver Stonein Natural Born Killersissa poistetussa kohtauksessa tosin, missä nyt jalat sahataan moottorisahalla irti. No, mutta nämä on ollut paljon komedioissa. Esimerkiksi se joku... No, ei nyt mennä niihin. Mutta niin kuin on ollut paljon leffoissa ja tää oli ihan... Tää on ehkä vähän niin kuin komediallisempi filmi tää Barbarians.
kenties kun tää on tehty vuonna 87, niin alkoi olla jo vähän, tää genre on vähän niin kuin, tiedätkö, sellainen loppuun kaluttu, niin ne on halunnut tehdä vähän tämmösen joke-filmin sitten siinä, siihen aikaan sitten. Tää on ehkä ehdottomasti semmonen, siis mä voisin suositella tätä ehkä näistä, siis tietenkin Conan Barbarin lisäksi, niin kuin ehkä tätä mä näistä klooneista suosittelen ehkä kaikkein eniten. Tää on ehkä niinku, saattaa ehkä olla kaikkien helpoiten lähestyttävin, koska tää on ehkä jokseenkin isolla budjetilla tehty ja enemmän tämmönen mainstream komediafilmi, niin tää ehkä saattaa olla semmonen helppo paikka aloittaa kyllä tämän Barbarit, mutta päättäkää itse. Ja onhan tää kansi on kyllä niinku ehdottomasti tosi komeeta kamaa. Oi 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 oi. Sitten mennään kuulkaas. Kuulkaas. Roger Cormanin maailma. Elikkä Roger Corman New World Picturesin tai Concord Picturesin sen tuotantoyhtiön alla tuotti paljon niin Conan Barbari -kloonielokuvia, joista yksi on tämä David Carradinen tähdittämä The Warrior and the Sorceress. Ja mulla on tässä käsissä Westron Video Internationalin julkaisu, missä on aivan mahtavan upea kansi tässä. Ja kyseessä on leikkaamaton versio ja hyvä leffa, ellen väärin muista tää oli. Nämä on aika vauhdikkaita nämä Cormanin tuottamat leffat. Ja kyllä tässä oikeasti oli nelitissinen muija, jos en väärin muista. Eli kansipaperi kerrankin ei valita. Valehtele. Ja siis yleensäkin näissä New World Picturesin leffoissa on paljon alastomuutta kyllä. Ja se on pelkästään positiivinen asia. Ja paljon väkivaltaa. Ja se on, mun tietääkseni tää on selvinnyt leikkaamattomana tää The Warrior and the Sorceress Westron Video Internationalin seulasta, mikä on positiivinen asia. Mutta yhtä onnekas ei ollut kotimainen videokasetti Roger Corman tuotannosta Deathstalker. Tää on leikattu ja jälleen kerran Casino Video, eli muistatte Casino Videon tosta Conquestista. Niin Casino Video toi tän maahan sitten joskus 80-luvun puolivälissä tai jotain, pikkukoppainen julkaisu, musta kantinen. Ja tää on leikattu aika paljonkin, tässä on paljon gorea, mutta eipä oo tähän oikein suomikasettiin sitä kauheasti jäänyt. Eli varsinkin se, kun siellä se bilekohtaus, niin kun nämä örkit repii raajoja irti, niin se oli muistaakseni kärsinyt. Mutta täytyy sanoa, että tässä on aivan vitun siisti kansi. Siis mä oon aina tykännyt tästä. Tää on huikean upea kansi, kyllä. Mulla on tässä muuten, minkä mä sieltä kierrätyskeskuksesta taas löysin, niin tässä on leikkaamaton Deathstalker UK-kasetti. Siis oletan, että on leikkaamaton, kyllä. Ja kuten huomaatte, siinä on tää sama kansikuva on tässä kannessa sitten, kyllä. Ja ihan samalla rajauksellakin vielä. Mulla on muuten DVD, minkä mä unohdin nyt tässä ottaa, mutta ei siinä paljon mitään katsottavaa, se on ihan samalla lailla rajattu. Mutta Deathstalker sai sitten jatkoa elokuvalla Deathstalker 2. Tätä mä en oo kattonut. Itse asiassa mä yritin katsoa Amazon Primelta, mutta se oli liian komedialle, tuntui ihan vitun paskalle, mä lopetin kesken. Ja sitten Deathstalker 3. The Warriors from Hell. Ja kuten huomaat, tässä on taas upea kansi. Ja niin oli muuten tässä kakkosessakin. Aivan mahtava kansi. Ja sitten on Deathstalker. The Final Confrontation. Deathstalker Match of the Titans. The Final Conflict. Vittu, siinä on niin eeppinen nimi, että niinku heikompi melkein jo pökertyy kyllä. Että niinku Match of the Titans. The Final Conflict. Ja edelleen hieno kansi. Ja tosiaan tämmönen, mä arvostan tätä tämmöstä maalaustyyliä kyllä. Nää on niinku, nää on varmasti saman äijän tekemään. Tää on varmaan joku tunnettu äijä, mutta mä en nyt valitettavasti osaa kertoa sitä sen enempää. Mutta niinku, nää on tosiaan nää Deathstalkerin jatko-osat. Ne on valitettavasti multa katsomatta, niin mä en osaa niitä sikäli kommentoida. Mutta epäilemättä, niin jossain vaiheessa ne kyllä tulee katsottua. Ja jos mennään Cormanilla vielä, niin otetaan tästä Cormanilta. Ui, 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 vittu! Jack Hillin leffa, tai siis tuotanto. Jack Hillin tuottama elokuva Sorceress, Pimeyden ruhtinaat. Hem-videofilmin julkaisu, hieno laatu julkaisu. Ja on harvinainen kasetti kyllä, ei siitä ei pääse yhtään mihinkään. Ei liiku kauhean usein kyllä liikkeellä tätä kasettia. Ja leikkaamaton versio taitaa olla kyseessä ja niin poispäin. Tästä on aikaa, kun mä oon nähnyt, mutta sen mä muistan, että tässä on nämä kaksossisarukset näyttelee tässä.
tässä tota noin, niin sankareita ja ne auliisti näyttävät, kuten Kormani elokuvassa on totuttu, niin näyttelevät sulojaan sitten tässä elokuvassa. Niin, ja by the way, tässä oli Scorpion Releasein Blu-ray tästä kyseisestä leffasta, jonka mä oon jostain saanut, mitä mä en millään saa tota noin, niin päähän, niin mistä mä tämän joskus saanut. Ja tässä on erikoistehosta, on tehnyt toi John Carl Pichler, joka paremmin tunnetaan Friday the 13th Part 7 ohjaajana ja muutenkin tehnyt paljon leffoihin erikoistehosteita, joten tää on laatuviihdettä. No ehkä vähän komediallista, mutta niin kun, muistaakseni tämän kyllä katsoi kyllä niin kun ilman isompaa irvistystä. Kormanin filmeissä aina se hyvä puoli, että ne on tosi lyhyitä. Niin kun yleensä on niin kun alle 80 minuuttia helposti, niin se on niin kun aina positiivista siinä. Ja jatketaan Kormanilla. Täällä on Amazon. Ui, kattokaa. Ihan niin kuin pornoleffa. Amazon. Eli Hector Oliveira on ohjannut tämän herkkupalleron sitten, ellei väärin mä muista. No, ehkä voi olla, että sanoin väärin, mutta siis kyllä tää oli Korman tuotantoa. Ja muistaakseni tää Junomedian kasetti oli leikattu. Ja hei, what's with the cover? Niin kuin oikeesti. Mähän sanoin just äsken, että niin kuin oikeesti. Hei, pitäkää maalauksia, älkääkä tämmösiä valokuvakansia, ne on paljon leimempiä. Koska tässä on taas Korman tuotanto. Tää ehkä saattaa mennä jo siihen, mitä mä tota äsken sanoin, että mä en käsittele siis tämmöstä niin kuin vähän niinku fantasiapuolta. Mutta tässä on kadonneet velhot, eli Wizards of the Lost Kingdom. Eli Korman tuotanto ja vitullakaan en muista, mitä tässä tapahtui. Mä oon tää joskus kattonut. Mutta siis harvinainen Junomedian kasetti on, ja enemmänkin ehkä lastenfilmi. Hienoja tehosteita, kuten kuvasta näkyy, taisi olla tässä. Mutta tosiaan, niin kun, ihan mun argumentti oli se, että niin kun, pitäkää maalattua kansia, älkää tommoista niin kun valokuvaa. Siis omalla tavalla tää on ihan hieno, mutta niin kun, tää on ihan sikana hienompi kyllä. Ja sama pätee, tai siis tässä on vielä kolmas Junomedian julkaisema Roger Corman barbaarileffa The Queen of the Naked Steel, eli Barbarian Queen. Niin hei, vittu mikä ero. Tässä on eroa kuin yöllä ja päivällä niin kuin kannen niin kuin mielenkiintoisuudessa. No joo, nämä on siis R-rated, eli aikuiset tarkoitettua barbaariviihdettä. Paljon seksiä, paljon väkivaltaa, ja mun mielestä nämä kummakin taisi olla Junomedian tapaan leikattuja. On taas, siis en ole varmaan tällä vuosituhannella katsonut kumpaakaan, joten mä en osaa nyt sen kummempi valitettavasti arvostella. Mutta niin kuin, siis mun täytyy sanoa, että tässä on aivan sikamahtavat kannet kyllä. Niin kuin, tää on niin kuin, mä sanoin jostain aikaisemminkin, että tää oli hienoimmat kannet, mutta kyllä mä luulen, että tää on ainakin top kolmosessa tää kansi, että niin kuin siinä on tämmöinen. Ja ihan varmasti saman tyypin maalaama kuin miten oli ne Beastmasterit, mistä puhuin juuri äsken. Sitten oli vielä, tässä oli vielä UK-kasettina, oli Barbarian Queen 2. En ole nähnyt, mutta toisaalta tää on varmaan niinku, siis tämä on jatko-osa tähän herkkupalleroon. Että nämä ehdottomasti pitäisi kyllä katsoa, mutta valitettavasti ei ollut nyt aikaa perehtyä tähän saagaan, mutta niinku voitte kuvitella, että kyllä tämä on aivan varmasti hyvää materiaalia. Minä ainakin voin kuvitella. Alright. Hei, sitten palataan hetkeksi vielä Amerikkaan. Julma miekka! Niin, tämä on monen keräilijä havittelema herkkupallero. Lee Horsley, Kathleen Beller, Simon McCorkindale, George Mahares. Elokuva kertoo julmantaron vallanhimoista kuningas Cromwellista, hänen vaiheestaan vallankahvan ja siitä, kuinka hän viimein tapaa kohtalonsa nuoren ja hyvän kuninkaanpojan Talonin. Elokuvan väkivallan ajasta, jolloin kuninkaat ryöstivät ja sotilaat raiskasivat, jolloin noidet ja velhot pitävät veristä peliään ja jolloin valta oli miekan terällä. Joo. No ei ole vittinyt edes keksiä niin kuin omaa slogania, on käyttänyt mainoslogania tuossa takakansitekstissä. No. Joo. Ai vitsi. Oi. Tää on kyllä. On harvinainen kasetti, mutta tää on leikattu. Pikkusen leikattu tää, mutta niin kun tässä on myös tää DVD alkaa kans olemaan vähän harvinaisempi, tää Future-filmin tai Atlantic Video.
Future-filmi julkaisu kyllä, että niin kun Pick Your Poison, tää on leikkaamaton versio, tai sillä on, joo, tää on vielä widescreen-kuvalla, että tää kannattaa hommata, jos niin kun tarvii suomenkieliset tekstit. Varmasti toi on Blu-raydakin julkaistu, tää Sword and the Sorcerer, mutta niin kun, sitä mulla ei oo, mutta... Mä nyt katoin, oliks tää nyt viime syksynä vai toissa keväänä vai koska mä katoin, ja ihan ok filmi. Ei nyt mitään, tiedätkö, erityistä maan ja taivaan välillä, mutta siis siinä Richard Lynt näyttelee pahista ja siinä oli muutama ihan hieno erikoisteho. Että niin kun, jos tämän tyyliset filmit kiinnostaa, niin kyllä tää kannattaa katsoa. Ja siis yllättävän hyvä filmi, niin kuin Albert Pyunin filmiksi, siinä on niitä, se on niin kun loogisesti seurattavissa se juoni ja siinä ei mennä niin kun ihan niin, kun niin vitun over the top lapasesta mun mielestä, että niin kun mun mielestä ihan ansiokas niin kun Conan Barbari-klooni tää on kyllä. Että kannattaa katsoa, jos tulee vastaan. No. Sitten mulla oli tässä otetaan tähän vielä väliin. 7 raivoisaa gladiaattoria, Lou Ferrigno, ja olikas tää, joo, Bruno Mattei-filmi. Eli tässähän näyttelee myös Sybil Dunning, ja tää oli vähän niinku italialainen barbaari-versio tosta, italialainen barbaari-versio tosta Akira Kurosawan 7 samuraita, tää 7 raivoisaa gladiaattorille. Idea on tosiaan se, että joku kylä on vaarassa, ja sitten sieltä lähtee tyyppi etsimään 7 soturia, mikä voi sitten kylää suojella, ja yksi niistä taisi olla Lou Ferrigno, tai sitten Lou Ferrigno itse oli yksi näistä sankareista. Tästäkin on aikaa, kun on tämän kattonut, mutta tässä on Showtimein laadukas Canon Group-julkaisu tästä leffasta. Hieno sinikanttinen julkaisu, ja todellakin ei usein tule vastaan kyllä. Mikäs saatanan lappu täällä? Petteri Kultanen on näköjään lähettänyt tämän mulle. Ja postiennakkomäärä on ollut 35 euroa. En mä tiedä, onko tää just tästä, mutta niinku jotain semmoista. Tää on ollut mun hyllyssä kyllä tosi kauan aikaa, että ei tätä myynnissä kyllä liiku kauhean usein. Ihan muistaakseni viihdyttävää roskakamaa, että niinku tää pitäis kyllä katsoa uudestaan. Ja tää oikeastaan, siis mä voisin näyttää tässä Lou Ferrignolta Herkules 2 raakaa voimaa ja Herkules, mutta nää on mun mielestä ehkä mun enemmänkin niin kuin omaa genreään kuin sitten niin kuin tätä niin kuin Conan Barbari-genreetä. Tää on niin kuin enemmänkin just tätä niin kuin Herkules-genreetä. Nää ei välttämättä kuulu tähän barbaari-osastoon. Toki tää on miekka ja sandaali osasto on nämä Herkulekset ja Lou Ferrigno, että kyllä ne melkein menis, mutta eihän mä näitä tässä videolla esittele yhtään. Siis ne on vitun siistejä kasetteja. Tää jälleen kerran Canon Group-julkaisu on tää Herkules 2 raakaa voimaa ja sitten toi... Tää on Nordic-video. Erittäin harvinainen kasetti toikin. Joo, mutta sitten mennään vielä tässä. Otetaan tosta vielä, kuulkaa. Ui, Beastmaster, niin, Beastmaster, perkeleen, Beastmaster, vitun paskahousu, on niin vitun kova filmi, tää on hyvä filmi, Don Coscarellin leffa, eli Don Coscarelli tiedetään paremmin tästä elokuvasta Phantasm, tai siis tosta, niin, Phantasm, joo, Beastmaster, eli tässä Mark Singer näyttelee tätä Conan Barbaria, se on semmonen, tää on siinä mielessä erilainen, että se pystyy kontrolloimaan noita eläimiä ja tekee, käskeinen niin kuin auttaa itteensä. Ja tässä oli tyypilliseen tapaan tämmönen miekka ja magia äijä on, mikä velho, mikä uhkaa maata ja niin poispäin. Ja Tanya Roberts tässä näytteli sitten kuumaa kissaa, mitä hän onkin. Tanya Roberts tunnetaan 007 vaaran vyöhykkeellä muijana. En muista, näkyykö tässä tissit. Jossain filmissä näkyy, mutta mä en muista, oliko tämä yksi niistä. Kuten nokkelimat varmaan huomasi, tää on ruotsalainen versio, mitä mä tässä pitelen käsissään, koska tää show, Tornemin suomalainen kasetti on todella harvinainen. Jostain syystä mulla on nyt ruotsalainen kasetti, mutta siis niinku ulkonäöltähän nää on ihan samanlaisia nää kasettit. Ja mua helpottaa se, että täällä lukee The Beastmaster, eikä mikään joko himmäreen hömmäreen, tiedätkö, niinku ruotsissa, koska semmonen vituttaa pitää hyllyssä semmosia niinku semmosia DVD:tä tai Blu-rayta, missä lukee niin hömmäreen niinku semmoista paskaa, niinku ei semmoista jaksa pitää. Ja sit mulla on tässä Umbrella Entertainmentin australialainen Blu-ray-julkaisu. Erittäin hyvä julkaisu. Tässä oli jopa paljon ekstroja. Tässä on Saga of Beastmaster Featured 55 minuuttia.
Sitten oli Beastmaster 2, Through the Portal of Time, mutta mä en oikein usko, että kuuluuko tämä Beastmaster 2 tähän videoon, koska tässä Beastmaster siirtyy ajassa nykyaikaan. Se ei ehkä enää ole kyllä niin kuin sitten tätä meidän genreä, mitä tässä videolla haetaan, mutta kyllä harvinainen Imperial Entertainmentin julkaisu on tässä Finkinolta jostain 90-luvun alkupäästä, että niin kuin ei tätä... Ei liiku paljon myynnissä kyllä tätäkään, että niin kuin, no tuosta tietenkin ykkösestä puhumattakaan, että jos näette Beastmasteria, niin kerätkää välittömästi talteen, minä käsken tehdä, niin, koska niin kuin, se on hyvä leffa ja Mark Singer on vitun kova jätkä. Supersäk. No niin, olihan mun pakko säästää supersäkkiin tämä. Hundra Barbaari kuningatar. Oonhan mä sen tuossa video-unboxerissa esitellyt. Se tuli sieltä yhdestä juustolaatikosta tuli tää Hundra. Mutta siis tää on kyllä varmaan niin kun, ehkä tän katsauksen varmaan harvinaisin kasetti kenties. Kyllä, paljon mahdollista. Eikä tätä nyt liikaa voi esitellä. Eli siis tässä näyttelee tää Lauren London näyttelee Hundra Barbaari kuningatarta. Ja tää on niinku selvästi tehty Konanin manavedessä, tää Hundra, ja se on niinku semmonen naispuolinen barbaari. 50 senttiä on maksanut jossain kirppiksellä tämä. Ei yhtään huono löytö kyllä, että niinku onnea sille, joka tän teki. Mä maksoin näistä, se oli iso könttä, niin mä en käytännössä maksanut tästä paljon mitään. Mutta niin kun, siis niin kun helveti, en ole ikinä nähnyt myynnissä. Täytyy myöntää, että en ole ikinä nähnyt edes Huutonetissä kyllä tätä kertaakaan. Epäilemättä se siellä on ollut, mutta mä en todellakaan jaksa muistaa Hundraa nähneeni. Mä kattelin tämän leffan joskus, en mä nyt ihan hirveesti ihastunut, ei tästä mun mikään niin kun uusi suosikkileffa tullut, mutta niin kun, ihan pätevä tämmönen heroiini, sankari tarina kyllä. Ja ehkä se, mikä mä vähän petyin tähän, koska täällä on niin kova maine, niin mä odotin, että tää on niinku semmonen niinku ei nyt sentään yhtä hyvä kuin Conan Barbaari, mutta ajattelin, että tää olisi ollut vähän ronskimpi, tieksää. Mutta tää oli mun mielestä aika kiltti leffa, mikä oli ehkä vähän pettymys. Tai sitten odotin liikaa, ehkä tää on raaka filmi. Tai sitten tää oli leikattu, en tiedä sitäkään, en muista ainakaan, että olisi leikattu. Tai sitten vaan, että niin kuin, tosiaan, että mä en muista väärin. Tää pitäisi kyllä ehdottomasti katsoa uudestaan. Ja kuten huomaatte, tää on pikkukoppanen julkaisu, toisin kuin esimerkiksi tää Beastmaster on isokoppanen. Mutta ei se paljon minua haittaa, koska Hundra on harvinainen. Ja tää oli VHS-kasetti, ei mikään Betamaxe, että... Siitä vaan etsimään sitten, jos kohdalle sattuu, niin pitäkää itsenne onnekkaina. Tästä ei ole mun mielestä julkaistu, ei todellakaan ainakaan Suomessa ole julkaistu DVDtä. En tiedä, kyllä varmasti Jenkeissä on julkaistu DVD, kenties Blu-raykin, mutta niin kuin just nyt mulla sitä tietoa tätä nauhoittaessa ei juuri nyt ole, joten heitetään tämmönen mututieto, että kyllä on, mutta ei Suomessa, se on ainakin tieto. Semmonen Hundra Barbaari. Oi barbaari, vittu Grom, niin parasta settiä ikinä kyllä niinku barbaarifilmit. Joo, mutta semmonen spesiaali mulla oli tässä. Mä oon yli 40 minuuttia puhunut taas noita paskabarbaari juttuja. Tulipa pitkä jakso, toivottavasti nautitte ja kiitoksia, että jaksoitte katsoa loppuun, kun siellä kerta vielä ootte. Kertokaa, mitä piditte, oliko tää hyvä? Haluatko kuulla ehkä samanlaisen jakson ehkä ninja-filmeistä tai commando-filmeistä tai kyllä mulla on filmejä, että kyllä mulla tästä löytyy kaiken näköistä esiteltävää, mutta tää oli tämmönen barbaari-katsaus. Otetaan sitten ensi keskiviikkona taas vähän unboxausta ja sen jälkeen, mikäli kaikki menee niin kuin pitää, niin tulee sitten vähän... erikoisempaa jaksoa sitten. Ei ehkä välttämättä vielä ensi lauantaina sen aihetta. Mä en ehkä vielä tällä hetkellä tätä nauhoittaisi tiedä, mutta niin kuin soon on ehkä tulossa vähän erikoisempaa videohakureissuvideoa sitten. Joo. Mutta näillä mennään. Kiitoksia edelleen teille. Te olette mahtava yleisö. Tilatkaa kanava sen kunniaksi ja pitäkää hauskaa loppupäivää tai loppuiltaa. Meikäläinen nyt alkaa kerää näitä filmiä takaisin johonkin hyllyyn ja näin poispäin. Kiitos. No niin, moi.
Voi vittu. Vittu barbaarifilmit, saatana. Pitäisikö aina joskus kattoo? Kaikki putke. Malauta. Siinä olisi kyllä... Siinä olisi tekemistä. Ei saatana. Get ready to rewind it.